kilpailijatar numero 13, Anna-Kristiina Lagerstedt. Että tuo turkisliike Kyynelä sijaitsee Kalevan kadulla rautatieasemaa vastapäätä ja ensi vuonna heillä juhlitaan sitten 50-vuotiaita. Vuorossa kilpailijatar numero 13, Anna-Kristiina Lagerstedt. Ja tuossa on myöskin hiukan tyttöjen kohdalla käynyt niin, että tässä nyt numero 13 kilpaileva, hän on tuolta Tabu Design-butiikista löytänyt tämän asun, joka on tämmöinen 60-luvun henkinen kävelypuku töihin tai juhlaan, eli asu on Tabu Design. Kiitoksia. Ja tämä boutique-tukkimo sijaitsee Patruunan liikekeskuksessa ja myöskin torstaisin ja perjantaisin palvelee teitä aina kello 19 asti. Ja näin me olemme edenneet kilpailussa kilpailijattareen numerolla 24 ja hän on Johanna Rajala. Kiitos. Kilpailijatar numero 25, Merja Raumanni. Yhdistettynä ripattuun pooloon. Ahaa, tässä ei tainnutkaan olla pooloa. Teksti väärä, täytyy tarkistaa, ettei puhu perättömiä. Kaunis asu kuitenkin. Kiitoksia. Vuorossa kilpailijatar numero 13, Anna-Kristiina Lagerstedt. Ja Anna-Kristiinalla on sitten asu tuolta Tabu Designilta. Uuden tyyppinen hääpuku tai muuhun juhlaan. 100% silkkiä. Kiitoksia. Vuorossa kilpailijatar numero 14, Johanna Lauha-aho, ja hänellä sitten taas asukokonaisuus tuolta Kappaalista. Tämän tilaisuuden tarjoilusta vastaa Sampo-yhtiöt, joita haluaisimme tässä vaiheessa kiittää. Upeat kukka-asetelmat ovat Kukka Hartmanilta. Palkinnot, jotka sitten voittajat tulevat saamaan, tulevat Viitamatkoilta, Viking Lineilta, Diorilta ja Wall Street. Vuorossa kilpailijatar numero 13, Anna-Kristiina Lagerstedt. Ja taas menemme tässä välissä tuonne Tabu Designiin ja heillä on tässä 100% villakangasta oleva iltapuku, johon on yhdistetty yksilöllisyyttä korostamaan Tabussa itse valmistettu huivi. Kiitoksia. Kilpailijatar numero 14, Johanna Lauhaluoma. Ja tämän Suomen Mannekiin 1998 kilpailun tarjoilusta vastaa Sampo-yhtiöt. Kiitoksia.
Arvoisa yleisö, hyvät naiset ja herrat, palataanpa takaisin tunnelmiin, ja itse asiassa tunnelmahan tässä vain tiivistyy, sillä minulla on täällä nyt sitten tulokset. On tuomaristo miettinyt, ja tuossa juuri tuomariston puheenjohtaja Harri Koponen minulle kertoi, että valinta oli erittäin vaikea. Ja me ehkä voimme todeta sen siitä, että he viipyivät suhteellisen kauan, joka varmasti kertoo siitä, että siellä pohdittiin tätä asiaa. Kilpailu oli tasaväkinen, niin kuin yleensä aina. Ja siinä on tietenkin toisaalta kilpailun kurja puoli, että vain yksi voi voittaa. Mutta niin kuin tuossa huomasimme, niin myös nämä sijoittuneet tytöt, ensimmäiset ja toiset perintöprinsessat, ovat tehneet paljon töitä sekä täällä kotimaassa että ulkomailla. Mutta otetaan kuitenkin tähän alkuun teidän, hyvä yleisö, omat suosikkinne. Ja siihen haluaisinkin kutsua apua, ja itse asiassa minulla on ilo ja kunnia kutsua tänne Mannekiinikoulumallitoimisto Pariisin toimitusjohtaja ja mannekiiniopettaja Liisa Kangas-Hauta-aho. Tervetuloa! Ja samalla täällä tarvitaan tietenkin pukituksessa ja palkintojen jaossa apua, jotenka edelleenkin minulla on ilo ja kunnia toivottaa tänne tervetulleeksi mannekiiniopettaja Anita Koponen. Tervetuloa! Niin, ja sitten vielä otetaan tuolta tuomaristosta viime vuoden mannekiini, eli vuosimallia 1997, Satu Pöyhönen. Tervetuloa. Ja yleisön suosikki tyttö on saanut oikeasti ääniä, ei ihan ylivoimaisesti, mutta kuitenkin. Ja yleisön suosikki tyttö kilpaili tänään numerolla 13. Näin. Oikein paljon onnea yleisön suosikki tytölle. Ja sitten vuoden 1998 Suomen mannekiinikilpailussa 3. sijalle, eli toiseksi perintöprinsessaksi sijoittuu kilpailijatar numero 17, Eeva-Liisa Marjomaa. Tänään tässä kilpailussa, eli toiselle sijalle sijoittuu kilpailijatar numero 13, Anna-Kristiina Lagerstedt. Ja näin, arvoisa yleisö, pidätelkäämme henkeämme vielä hetken. Vuorossa on Suomen mannekiini 1998, kilpailijatar numero 28, Saara Seppälä.
88 Saara Seppälä. Näin meillä on jälleen uusi mannekiini tälle vuodelle. Kaikille tytöille oikein paljon onnea. Lämpimät kiitokset kaikille kilpailijoille. Teitte hienoa työtä. Haluaisin myöskin kiittää teitä, hyvä yleisö, arvoisat kutsuvieraat ja arvoisa tuomaristo. Te teitte tästä hetkestä taas yhden ikimuistoisen tälle vuodelle. Kiitän siitä teitä ja toivon, että me näissä tunnelmissa tapaamme jälleen ensi vuonna. Kiitoksia oikein paljon. Turvallista kotimatkaa kaikille. Näkemiin.